Helvetin hyvä. Siihen kylälle ei. Voit valita, kippaatko Mersun kylät käy vai mikä toi toinen. Mihin suuntaan piippu osoittaa? Piippu opetään. Niin. Länteen. Katsoo navikko tuon suunnan. Se on länteen päin. Hyvä se yksi niistä viimeisistä ohituksista, kun neljä meistä lähti menemään edeltä. Sitten mä vilkasin peiliin, kun takana oleva auto lähti kiihdyttämään ihan saatanasti. Joo, niin ajattelin, että antaa sen mennä ekaan. Yeah.
kattonut sitä näistä? No tuolla. Upaasi. Ja tuolla tuli putken pitäisi sammua. Kyllä se tuo taikanappi on ihan hyvä. Sellainen taikanappi. Niin on. Niin jos joku sun virtaa. Niin. Joskus on sillekin käynyt, että esimerkiksi tänä keväänä. Kaverilla oli aikoinaan kannut semmonen DR, niin joku on käyntiin laittaminen joku. Se on ehkä tämmössä yksityistä kaikessa. Se on siinä, kun se määrittyy pitäällä sopivan jäätilää. Tuli pahan lämmin taas. Miten se on mahdollista? Tässä on vähän kaahalla. Varmaan toi 92, mikä ton tekee. Heti kun sitä tankkas, niin kaikki on mennyt päin helvettiin. Koska eihän tää niinku tulomatkalla missään vaiheessa tehnyt tätä. Tällä alkaa vaan vituuttaa jossa tämmössä paikassa. Ei se kato, joo mä sammu. Sit läks käyntiin ja tuota vähän aikaa kävi ja mä sammu. Niin kyllä se silloin lähtee, kun ei tarvis lähteä.